DJI Mikki 2 eli DJI Mic 2 vähän eksoottisemmin äänettynä. Tervetullut uutuus mikkimarkkinoille, ainakin meidän mikkiavuttomille. Koska viimein saatiin mikki, joka on hyvin yksinkertainen käyttää, toimii monipuolisesti eri laitteissa, niin kuin Action 4, Pocket 3, jopa kännykässä ja ilman mitään ihmeellisyyksiä. Kytkee vaan päälle, kun on kerran yhdistetty ja toimii aina automaattisesti. Tai no, me ollaan nyt ihan rehellisiä. No niin, sitten lähdetään taas kokeilemaan uutta ennätystä. Paitsi, että mikki ei taas yhdisty tähän neloseen. Siis lähestulkoon aina. Lähestulkoon kaikissa laitteissa. Kuitenkin paljon helpommin kuin aikaisemmin. Ei tarvitse piuhoja. Ainoa huono puoli, mikä siinä on ollut äänen laatu. Ja sekin on nyt parannettu uuden Firmixen myötä. Joten kuunnellaan vähän miltä kuulostaa ennen ja jälkeen ja katsotaan miten Firmix päivitetään. Tervetuloa mukaan. Eli ensin aloitetaan DJIin lataussivulta Mikki 2. Eli tässä löytyy vastaanottimelle ja lähettimelle. Jos mietit kumpi on kumpi, lähetin on se varsinainen mikkiosa ja se toinen on sitten se vastaanotin. Eli jos sulla on molemmat, niin lataat kummatkin. Ja ainoa ero päivittäessä on se, että vastaanottimessa, eli ei mikkiosassa, vaan siinä vastaanottimessa pitää olla virta pois, kun se kytketään koneeseen, talletetaan sinne muistiin toi Firmixen päivitystiedosto. Mitä tulee siihen mikkiosaan, eli lähettimeen, niin sillä ei ole väliä. Se voi olla päällä tai se voi olla pois päältä. Sen jälkeen kun tiedosto on ladattu, niin kytketään koneeseen. Noin. Jolloin meillä tulee tämä kyseinen kansio näkyviin. Tarkkaa tässä on se, että ei laiteta sitä tiedostoa tänne, missä on näitä audiotiedostoja ja tallennuksia, vaan laitetaan se tänne juuri kansioon. Paketetaan ulos tuolta ja kopioidaan se tänne näin. Sen jälkeen suljetaan kansiot, poistetaan mikki järjestelmästä ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin USB-t. Klikkaamalla täältä näin ja laitteiston poistaminen on turvallista. Sitten ei muuta kuin mikki irti koneesta ja virta päälle. Sen jälkeen välkkyy punainen ja vihreä valo aikansa ja kun se lakkaa, palaa sininen valo, Bluetooth-valo, niin sen jälkeen päivitys on tehty. Ja prosessihan toimii ihan samalla tavalla sen vastaanottimen kanssa, paitsi että se ei saa olla päällä silloin, kun se yhdistetään tietokoneeseen. Jostain syystä. En tiedä miksi. Don't know, don't care. Mutta toivottavasti ääni parani. Mun mielestä parani. Vai mitä sanotte? Tää on nyt päivityksen jälkeen. Tää on, ette antaa kuulua ennen päivitystä. Otetaan pätkä semmoista videoa. Koittakaa kestää. Nuvunko vielä ensi on autossa? Ei. Se on joko teltta tai koti. Kaipaan tilaa. Meillä on 4 hengen teltta, niin siinä kyllä sitä tilaa on. Niin Kukko aloitti jo tuossa, jos mä ihan pahasti väärin muista 4 aikaa herättelemisensä. Jatkoi sitä niin kauan kuin tottu valosaan ja sitten vähän rauhoittui ja sitten mäkin nukuin taas. Ei ne nyt ihan hirveä täältä pitänyt. Semmoisena pienenä mausteena tuossa viime yössä. No pitin. Okei, eli se on nyt sitten vanhalla Firmixellä ja tää on uudella. Mun mielestä tää kyllä parani ja teki tästä mikistä aika lailla täydellisen. Pienuuden, kätevyyden ja toimivuuden lisäksi. Äänikin on hyvä. Olen tyytyväinen. Kiitos DJI. Tämä video oli tässä. Tykkää jos tykkäsit, tilaa kanava, saavut nähdä lisää. Nähdään seuraavassa. Se on moi.